Morjens vaan kaikki, se on Honkolan Late ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan tämän videon epistola on jatkoa edelliselle videolle, joka oli tällainen pedaalidemo. Se oli enemmän tällainen in the mix demo, niin tää on sitten tällainen niin kuin playthrough video. Eli missä vähän käydään sitten pedaalin säätöjä läpi, miltä kuulostaa sillain niin kuin issekseen niin sanotusti. Tosiaan videon teemana on tämä. Digitech Drop. Eli Digitechin vämmiperheestä alun perin lähtenyt. Tämä droppi-ominaisuushan löytyy tuosta Whammy DT-pedaalista. Mutta tosiaan tämä tekee ainoastaan sen, mikä tämä on nimeltä, eli tämä on droppi. Ja Whammy DT:ssä tosiaan löytyy sitten kaikkia muitakin hassun hauskoja ominaisuuksia. Tosiaan tämän pedaalinhan ostin ihan vain sen takia, että pääsen tiputtamaan normaalin B-vireisen kitaran, joko 6- tai 7-kielisen, tuonne FIS-standardiin, eli 8-kielisen kitaran perusvireeseen, mitä me käytetään kollektivistissa. Eli yleensähän mä oon kollektivistissa nykyään käyttänyt ihan tuollaista baritoni 7, mikä on niinku FIS-standard-vireessä, ja multa puuttuu sieltä se korkea E. Mutta ajattelen, että nyt kun löytyy kitaraa, missä on Evertunea, ja skaala on lyhyempi, niin pystyisi vähän puljaamaan sit sitä, että tiputtaa sen vireen tuolla pedaalilla. Mut joo, tosiaan Digitech Droppi tiputtaa aina puolisävelaskelta kerrallaan. Ja tuota kyseistä masinaa on esimerkiksi käyttänyt albumeillansa yksi meikäläisen suosikkiyhtiötä nimeltä Atlas. Ja sitten taas sitä Whammy DT:tä, missä tämä droppi-ominaisuus löytyy, niin myöskin yksi suosikkiyhtiö, että ne Humanity / Breath käyttää. Ja tämä Whammy DT on siitä hauska, että sehän on midi-ohjelmoitava, eli sinne saa midi in, midi out. Niin siellä Humanity / Breathin mörkö virepiiseissä, kun vaihtuu riffissä vire tyyliin 10 kertaa, niin siinä tarvitaan vähän ohjelmointia. Mutta tämä on tosiaan vain in out ja tekee työnsä hyvin yksinkertainen loppujen lopuksi. Mutta anyway, me tehdään tämä playthrough-demo 3 kitaralla. Eli mulla on yksi ihan perus E-vireessä oleva kitara, 6-kielinen. Ja sitten mulla on perus B-vireessä oleva 7-kielinen. Ja kollektivistissa, mitä mä käytän, tuommoinen baritoni 7 fissivireessä. Niin vähän kuullaan, että miten toi pedaali vaikuttaa siihen toneen, että miten alas me voidaan mennä, että se alkaa menemään muhjuksi. Ja saadaan sellainen niin kuin konkreettinen niin kuin esimerkki, miltä toi kuulostaa. Ihan siis niin kuin yksinään. Anyway, lähdetään ensimmäisen kitarankin. Jees. Eli ensimmäinen kitara. Meikäläisen ESP LTD Arrow Tonni. Tosiaan ihan standardi E-vireessä. Plugarina Neural DSPn soldaana. Langaton Boss VL20L menee droppiin. Droppi menee Focusritein Scarlett Soloon ja Focusrite Mackiin, missä mulla on Ableton auki ja Abletonissa on sitten VST Plugari. Tosiaan toi Neural DSP. Ei mitään, eli ihan perus E. Niin, lähdetään siitä. Kytketään droppi päälle. Eli ensimmäinen droppi. Eli nyt ollaan niinku dississä. Sitten D. Joo, eli
3 steppiä pudotettu. Ja nyt ollaan niin kuin sissistandardissa. Ja tätä virettä me käytetään esimerkiksi Lentnät Harvestersissa ja Kurissa. Niin, sehän hassu tässä on, että nyt kun lähdetään tiputtamaan, niin tulee sellainen tietty vähän kuin kakofonia, koska tämä tosiaan soi mulla niin kuin perusvireessä ja sitten mulla tulee täältä se dropattu tonne, niin se voi aiheuttaa tällaista pientä hämmennystä. Ja sit ollaan C:ssä. Ja sitten ollaan B:ssä. Eli perus 7-kielisen standardivire. Sitten 6 ais. Eli matala E. Plus dry, eli tää on vähän sellainen niin kuin tuplaus. Nice. Vaihdetaan kitara. Joo, eli sit vaihto kitara. Tää on meikäläisen vanha uskollinen työjuhta ESP. E2 Eclipse 7 B-standard vireessä. Ei mitään. Ei mitään, lähdetään tiputtaa. Eli ice. Sitten.
Giis! Joo, eli sitten se tärkein. Tää on ainakin itselle tärkein, eli nyt on se 5 pudotusta 2,5 askelta, eli fissi. Eli ei muuta kuin menoa sitten! Likasta. Nautin tästä. Octavibus Dry. Noniin, sitten kolmas kitara. Tää on tämä meikäläisen kollektivistin pääkitara. Espa LTD M7HT Baritone Black Metal. 27 tuuman skaalainen baritonin mörssäri. Ja tää on tosiaan mulla fissistandardissa. Ei mitään. Se on fissi, se lähdetään tiputtaa. Sitten on F. Thank you.
Eli sitten dis! Sitten ollaan D:ssä. Ei mitään, mennään ysikielisen perusvirheeseen, eli sissi. Mua valmiiksi. Eli mä en tiedä mikä fissi tää se onkin. Joku aivan järkyttävän matala. Okei, nyt huomaa, että sen on vaikee niinku... Lähteeks meillä lamput kohta katosta? Okei, Octavia Dry. Joo, semmonen vehjäs toi Digitech Drop, et ehkä tämä playthrough-video nyt sitten vastasi joihinkin kysymyksiin, että miten, tai miten toi ääni niin kuin muuttuu, että mitä matalemmaksi mennään, että selvästi huomaa, että okei, mitä matalempi sulla on vire, mutta joka tapauksessa, että mitä matalemmaksi sä menet ton vehkeen kanssa, ja mitä enemmän sulla tulee sitä droppia, niin sen, sitä enemmän sinne tulee sellaista pientä niin kuin mujua ja sellaista niin kuin prosessorin ääntä vähän, niin kuin, että se kuulostaa prosessoidulta selvästi. Mutta kun mennään toi 2,5 sävelaskelta, niin se ero ei ole niin iso, että joku tommonen sävelaskel, niin ei sitä käytännössä kuule. Mut toi tulee olemaan mulle ihan varmana niinku live-työkalu, ja ylipäätään siis onhan toi aivan järkyttävän hauska lelu. Ja siitä ei pääse yhtään niinku mihinkään, että toi on erinomainen lelu. Ja hintaisekseenkin niin äärimmäisen pätevä, niin... Niin ja tämähän tosiaan ei ole sponsoroitu video. Minä ostin tuon ihan omilla rahoillani. Ihan omilla niin kuin kovalla työllä ansaitsemallani rahalla. Et ei siinä. Mut joo, tää oli tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tosiaan saatte tästä jotain ja ei siinä. Me nähdään seuraavassa videossa. Kiitti kun katsoit. Se on moro.
jummiammat.